No niin, tervehdys kaikille. Mä oon nyt matkalla tonne Goldiin katsomaan uusia vaatteita. Nyt eilen tuli päivitys siis, mutta minä en päässyt eilen sitten koneelle. Tai siis olin, tietysti olin koneella, mutta en päässyt pelaamaan Stabua eilen. Enkä toissapäivänäkään, enkä sitä edellisenäkään päivänä. Niin, siis pointti oli se, että mä en päässyt eilen pelaamaan, koska mun kone rendasi sitä vlogia, jonka porukka on varmaan katsonut jo. Se oli semmonen vlogi, missä mä näytin, kuinka mä olin Kristiina Krimin keikalla ja tällaista ja hienoa säätöä Helsingissä. Mut joo, ei siitä sen enempää, menkää katsomaan se vlogi, jos haluatte. Mutta haluatte tietää enemmän siitä, mutta nyt keskitytään Stabuun. Eli tänne tuli uusia varusteita tänne Fishing Villageen. Olikohan se tämä kauppa, kun oli varusteita. Joo, on se just tämä kauppa. High Summer Blanket. Sitten tossa on toi. Nää on niin ylipirteitä, että mä en nyt itse henkilökohtaisesti tykkää, mutta... Anteeksi, miksi mä saan tämän, jos mulla on se kaapissa? Mikä tää idea tässä oli? En mä tiedä. Mä saan tämänkin ja se on mulla kaapissa. Ennen sitä ei oo saanut. Ennen et ole saanut ostettua 2 kertaa, mulla on tämäkin kaapissa. Mitä vittua? Sitten täällä on taas muutama, jotka mulla on... Mitä helvettiä? En tiedä. Vai onkaan se, että ne on mulla hepoilla päällä justiinsa. Ehkä. Mut joo, siinä oli noin varusteet, joten nyt mennään sitten tekemään ne Jackin tehtävät. Ja tosiaan ne, jotka on nytten käynyt kattoos mun sivuja, ne tietääkin, että Siiri on palannut nytten tuolta Hevossaarelta. Elikkä tämän näköinen otus en ole näyttänytkään häntä tuolla videoillani. Ostin tän samaan aikaan kuin silloin ton Pollenkin. Ja mulla on tosiaan 4 vuonista. Ja kaikki on silleen, ii, miksi sulla on niin paljon vuoniksi? No kun mä tykkään vuoniksesta. That's why. That's why! Ja niitä on odotettu niin helvetin kauan, että... Kyllä, kyllä nyt. Miksi laki? Miksi laki tän? Helkkaristi? Noniin. Tuli minun kovni. Joo, jiggity do. What kind of groovy guy like me help you with today, today ten player? My name is Caitlin, thank you very much. Oh, by the way, today's gonna be a great day. I'm not gonna be anything, and I'm not gonna do anything expect enjoy it. Who wants to play video games? What do you say? Come on! No. Oh well. Oh yeah, well it's not possible yet anyway. I've lost my new computer. You may be able to find it with me. Can you do it? Awesome. So here's the thing. You see, I got my new computer yesterday. Jill said it would help me be more effective. So the first thing I did was to install my new favorite game, World of Horsecraft. And it was sick. Siis jos kukaan ei ole huomannut, niin SSO:n nimi on World of Horsecraft. Joten, niin. Katsokaa mitä SSO:n sivuja, niin löydätte tämän jutun. Elikkä se on pelannut SSO:ta tämä Jack. And it was sick. Way better graphics than my old computer. Only problem was I had such a lousy internet connection at the office that I wasn't more effective at all. Jill was lying after all. I became insanely disappointed, but then I came up with speed plan. If I just found a place with a better connection, I'd surely be able to sit and play there instead. So I took my computer and walked around the town to find a good place. And in the end, I found a super awesome connection.
But just then Jill called and said I had to go back to the town hall because we had some meeting with the council or something. I said I had something more important to do at the time, but she got crazy angry, you know. She's so crazy, so I ran back. But I left the laptop behind. If you find it, mä oon nimi on edelleen Caitlin, kiitos vaan. Then you'll get sweet reward from me, I promise. Okei, eiköhän ehti tässä sen computeri. Missäköhän se oikein pyörin? Onko se pyörinyt tuolla alhaalla vai onko se pyörinyt ylhäällä? Hetkonen. Searching. No eipä tietenkään. Miten musta tuntuu, että sen läppärin kyllä näkis? Koska niin on yleensä kaikilla muillakin, että sen läppärin kyllä näkee. Jos kuinka täällä. No se täälläkin käynyt. No hitto. Se on se viimeinen paikka, josta mä katon. Mistä löydän vetoa, että se on se viimeinen paikka, josta mä katon. Tuolla näkyy jotain. Hienoa, Siiri! Kyllä, siinä on pyllymäki. Ihan selvästi. No siellä. No niin, ihan turhaan mä etin, kun mun olisi vaan pitänyt etsiä, että missä kohdassa näkyy läppäri. No kyllä mä näen, että siinä on se läppäri. Niin. You found what were you were looking for. Eikä were you looking for. Mä mietinkin, että olipa siinä hienosti kirjoitettu. Mut se oli ihan mun oma. Oma moka. Awesome. Now I have taken the whole day of sick, so nobody can disturb me while I'm playing World of Warcraft. Check this out, Caitlin. Sweet, right? Not bad reward, right? TTUL. See ya. Ja ainoa mitä me saatiin tästä helvetin tehtävästä oli tähtilasit. Like, seriously? No mut saatiin expiäkin, että ei nyt sen puoleen. Mut joo, tää oli näköjään tää tehtävä tässä tällä kertaa. Ei tule paljon kyllä mitään, mutta mähän nyt kuvasin teille tän. Te ootte nyt halunnut kuitenkin näitä SSO-videota, niin mähän nyt kuvasin tän. Joten joo, nähdään sitten ensi kerralla. Se olla, morjesta!